IAB-seminaari ruudun takaa kuluttaja kurkistaa. Puhutaan mediakäytöksen muutoksesta ja niin sanotusta nousevista uusista mediakanavista. Just näin. Pääyhteistyökumppanilla RTL Ad Alliance, jota Aki Ronkainen Suomessa liidaa. Aki on tässä. Morjes, nähdään siellä. 18.4. kello 13.30 alkaen livenä Kinopalatsi, Kaisaniemi ja striimi toimii myös. Joo, kahvit kello 13.00 alkaen. Kannattaa tulla. Tervetuloa. Maailma muuttuu nopeasti ja mainostajat haluaa pysyä siinä mukana. Median käyttö pirstaloituu entisestään ja tapahtumassa me tarjotaan uutta tutkimustietoa ja varmasti uusia ideoita ja ratkaisuja mainostajan työkalupakkiin. Jes, mitäs puhujia meillä on siellä? RTL ainakin, XO? Kyllä, sitten meillä on SOC, Smart Marketing, Group M, Alleri, Digita ja Alep. Joo, joka edustaa Snapchatia. Kova kattaus. Kyllä. Kyllä, sinne kannattaa tulla mukaan. Hukka tulee kanssa, siis tää koira. Nähdään siellä. Joo, moikka!